Kahtokkees mitä minulla on. Oli postitäti tuonut paketin, kun minä olin tuolla kylillä moottoripyörällä käymässä. Unboxausvideo, kuten varmaan arvasitte. Ainahan paketissa pitää tarra olla. Automasalta tuli tämmönen ja paketissa oli laatikko, missä on tämmönen. Ei muuta kuin ruvetaan unboxaa. Eli pääsee rakentaa kikkareista, asentelee niitä ohjaustankoa. Täällä on sulatetta ja nippusidettä ja USB-johtoa ja kauheasti roinaa. Verrattuna edelliseen malliin, niin tää on paljon fiksumpi tää jalusta, kun tää on jo kasattu valmiiksi näiltä osiin, että tää ei muuta kuin ruuvaat kasaan ja ei kun anna pala. Dirty. Installation instructions 3-4 hirveän monella kielellä. Suomi löytyy sivulta 12. Mennään sivulle 12. Ja yleensä sivujen 11 ja 13 välissä. Tossa. Nyt lukee suomeen. Laitteen kiinnittäminen moottoripyörään. Tästä se lähtee. Pieni hetki. Nyt sitten tämä hetki, jota kaikki ovat odottaneet. Kuinka ollakaan. Se olikin. Siellä ihan luki Suomi eikä Finland. Ja sitten painetaan OK-nappia. Päivää kerkesin jo aloittaa. Laitoin tätä sponssitarraa tähän pyörään valmiiksi, kun te olette tarroja ennenkin nähnyt laitettava. No muuten harvinaisen hyvä pohja, että kuka ikinä tän on tehnyt, niin 10 pistettä. Noin, unohdinpa tietysti nämä kiinnitys. No niin, nyt ne meni pitkin maita. Pieni hetki. Eli tämä murkula on kooltaan saman verran, mutta tuohon nyt ei voi laittaa. Niin ajattelin, että pulttaan sen tälle puolelle kiinni, kunhan löydän paikan. Vaihtoehdot tämän kiinnittämiselle on joko tämmöiset, jotka tulee noista kahvarungon ruuveista lävitte, mutta minulla ei sellaisia ole pemarin jäljiltä, niin se on mentävä tällä U-pultilla. Ja nyt pitää näköjään hakea työkalu. Pieni hetki. Tässä pitää muistaa se, että kahvassa menee näitä johtoja ja kaapeleita ja muuta hauskaa, ettei litistä niitä tonne U-pultin ja tangon väliin, koska siitä seuraa vähän ongelmaa, jos sähköjärjestelmä katkeaa. Koska se maaginen 10 millinen ei käynytkään tähän, vaan nämä on 11 millisiä nämä mutterit, että asentajille tiedoksi. Ketähän ei varmaan haittaa, jos mä kelaan tämän sähköasennuksen tekovaiheen yli. Kai te nyt osaatte, hyvät ihmiset, 2 johtoa liittää tonne. Mihin? No nyt ne on asennettu. Räksät tuossa yritti äsken syödä toisessa. En tiedä mitä se on, mutta otetaan käsi ja käännetään täältä virrat päälle. Trampupum. Hyväksy, hyväksy. Näytä kartta, näytä kartta. Tää voi olla aika jännä, että mulla on nyt 2 telkkaria tossa, että pääsen testaamaan. Ja kaiken kaikkiaan, niin jos tietää mitä on tekemässä näiden asennusten kanssa, niin ei tohon mene puoltakaan tuntia. Nyt mä joudun juoksentelemaan, kun mä joudun etsimään työkaluja, jotka oli pitkiä poikin, kun mulla on oikeasti paremmat työkalut ihan toisessa paikassa kuin täällä kotona. Mainostan itseäni, omaa tekemistäni, niin tähän pyörään tulee, jos nyt saan vaan tehtyä valmiiksi, järjestelmä, jolla on tarkoitus striimata 10. kesäkuuta sitten. Eli huomenna lauantaina Pielisen ympäriajoja niin paljon kuin vaan voi.